järvikala-arvostus tällä hetkellä on kohtuullisen hyvä ja nousussa. Ihmiset on havainneet, että järvikala on eettistä ja ekologista ravintoa ja myöskin erittäin terveellistä ravintoa. Mutta se järvikalan arvostus voisi olla parempikin ja sen takia ollaan aloitettu tämä lähikalan arvoketjun kehittämishanke. No, järvikala on aina tietenkin ekologisin vaihtoehto. Toki se on usein myöskin hyvin puhdas ravinnon lähde ja se myöskin työllistää kotimaisia tuottajia kalajalostajia enemmän kuin muut kalat. Toki kotimainen kasvatettu kalakin on eettinen vaihtoehto. Eri lajien suhteet, saalissuhteet on muuttunut paljon. Kuha on tärkein laji tällä hetkellä ihan selkeästi. Ja nyt sitten tämä särki on aika tärkeäksi muodostunut, että jonakin vuosina jopa toiseksi tärkein kala niitä käsinä tai kevinä keväinä, kun on varsinkin kalaa saanut. Se on kyllä muuttunut paljon tässä parin viimeisen vuoden aikana. Et silloin kun me aloitettiin, niin oli kyllä tosi, kaikki oli hirveän epäileväisiä, että särkeät, voiko sitä syödä, että eikö se ole roskakala, että se aina heitetään pois. Ja kun olit jossain kaupassa esittelemässä, niin tämä oli melkein joka toinen sano tälleen. Mutta nyt mun mielestä tässä kahden viimeisen vuoden aikana on tapahtunut paljon ja se on niin kuin, nyt ihmiset enemmän silleen, että okei, että hienoa, että särkeä on alettu käyttää. Ja tekemään sitä, että kyllä se sillä tavalla on selkeä muutos tässä tapahtunut näiden vuosien aikana. Joka paikassa nyt sitten yritetty puhua niiden särkien puolesta, että hyviä kaloja, että kokeilkaa. Sitten tietysti se, että saisi sen idean niin kuin läpi, että tätä särkeä ei tarvitse välttämättä niin kuin pelkästään leivän päällä syödä, vaan sitä voi käyttää niin kuin kaikessa ruoanlaitossa raaka-aineena, että se on niin kuin vaan valmista ja kypsää kalaa, mistä on nopea ja helppo tehdä erilaisia ruokalajeja. Että sitä mä toivoisin, että se idea menisi vielä läpi enemmän. Pitkältikin sen takia, että aika monet suomalaiset järvikalat on alihyödynnettyjä, eli meillä on luonnonresurssi, joka on käyttämätön, joka menee tavallaan hukkaan. Että minkä takia me tuotettaisiin ruokaa viljelemällä tai tuottamalla muualta päin maailmaa, että me voidaan kerätä se Suomen luonnosta.